Mitäs täällä on? Kalvikin rannassa ollaan. Mä otan videon nyt. Saaks ottaa videolla pienen näyttää, mitä täällä tapahtuu? On hyvä. Kalvikin surfiranta on tullut pizzeria. Joo. Tässä on oikein, ihan oikein jääkaappikin. On. On hieno juttu. Tehdään vähän kahvia täällä. Joo. Monta vuotta sä oot tehnyt tätä? Minä 2015. Joo. 2015. Ja missä aloitit? Täällä Suomessa, mutta se on vain joka kesä. Joo. Talvilla elokuussa mä menin takaisin Afrikan. Norsunluun rannikolle? Joo. Joo, hienoa. Mä tarvitsen tilaa. Tämä tänne. He's been calling for too long. He's been calling for so long. He's been calling for too long. He's been knocking for so long. Can you hear him knocking? Can you hear him calling? Can you hear him knocking? Yeah. Can you hear him calling? Can you hear him knocking? Can you hear him calling? Yeah. He's been calling for too long. He's been knocking for so long. Can you hear him knocking? Can you hear him calling? Can you hear him knocking? Yeah. Can you hear him calling? Can you hear him knocking? Can you hear him calling? Yeah.